Kilpailut ja arvonanto edelleen erinomainen tapa tuoda liikennettä sosiaalisessa mediassa, sanoo kuka mitä sanoo. Mutta muutama juttu tietysti on olennaista. Että ensinnäkin, että kohdennetaan se kilpailu oikein, eli omalle kohderyhmälle. Siitä ei ole mitään hyötyä, että niitä osallistujia on miljoona, jos niistä 90% ei ole millään lailla olennaisia sille yritykselle. Toinen juttu on, että noudata sääntöjä. Tätä kierretään edelleen, eli pyydetään jakamaan tai mitä ikinä esimerkiksi Facebookissa, jotka on ihan selkeästi kiellettyjä ja ne menee ehkä läpi, mutta sitten kun se tili laitetaankin kiinni, niin hymy hyyttyy. Eli noudata sääntöjä, kyllä pystyy onnistumaan muutenkin. Sitten kolmas juttu on, kun sitä palkintoa miettii, niin sen olisi tärkeää olla linjassaan liiketoiminnan kanssa. Eli kyllähän jos iPadin lupaat kukkakauppiaana, niin varmasti saat osallistujia, mutta onko sillä sitten taas mitään merkitystä, se ei ole millään tavalla linjassa liiketoiminnan kanssa. Niin nämä nyt on semmoisia ihan perusjuttuja. Ja pistän tuohon pari syventävää artikkelia, niin siinä olennaiset. Ei kun arpomaan ja kilpailemaan. Huomiseen.